Moi, mä oon Kassu Palen ja tää on mun ja Mitron Scooter Check. Tässä on minun potkukelkkani. Aloitetaan täältä. Mulla on Odisoftit, liilat, erittäin hyvät. Ja Odisoftin baarendit. Sitten mulla on tällainen Etikin, mikä tää olikaan? Almastubaari, tosi hyvä. Ja Finscooterin tarlo tässä. Sitten mulla on tää Phoenixin SCS, tosi hyvä, paras SCS ikinä, parempi kuin Proto. Ja sitten mulla on Blunti headset, pyörii tosi hyvin ja tosi smoothi. Sitten mulla on MGP Nitro dekki, tosi hyvä, erittäin hyvä. Sitten mulla on tässä tämmönen MGP Nitron forkki, ihan 5/5. Ja sitten lakirenkaat ja Spitfire-laakerit. Ja sitten täällä takana mulla on myös lakirengas, mikä on maalattu. Se on tosi ruma, mutta ei voi mitään. Siinä se oli ja sitten uisun drop-testi. Ei jos muuta. Joo, moi, mä oon Mitra Vaine ja tässä on mun nice Shaipa Scooty. Oli long neckit, mustat. Sitten onks tää vissiin AL2 tango kai? Joo. Sitten Tilti SCS. Joo, ja toki mulla ei sit oo baarendei. Glissi headsetti. Pyörii hyvin, jos muu. Tilti Chromopegi. Luistaa sikan. Sitten jotkut paskat aerot, ja nää nyt alkaa jo dehuppaa täältä. Suosittelen laatukamaa, sieltä alkaa lähteä hienosti, että uudestaan irti. Joo, sitten tiltiforkki, liila. Ja jotkut random laakerit. Joo, pyörii. No on K2, jos ne on original. Joo, niin on varmaan. Sitten ASV2 Street. Ihan pirun hyvä. Siis oikeesti, että pirut tulee kotiin illallista. Tää on niin hyvä. Sitten mulla on joku random kritteittäs, en tiedä mikä. Joo, varmaan kuin K-Extra. Sitten tää ihana Blunti Flexi. Ja toinen Tilti Chromotappi ja saman mädi. Ja mun hieno drop test. Joo, vitsi dialed. Siinä. Mitro Vaine vs Kassu Palen Game of suomalainen siko. Englanniksi pick. Yes. Mitro aloittaa missä ja mikä? Mä teen tosta yppaa. Tästä spaarasta. Mä teen fingeritoksen. Niin, käytetään sketsi. Varokaa! Yksi. Tässä kamerit riippuu. Tässä on rippiä. Älkää tulko! Sulla on S ja Kassulla on SI. Kassu, mikä tekee mistä? Orkestain.
Mites teet? Mä teen sittenkin sen saman varmaan. Mä haluan lypsää mut siltä. Varmaan. Uudestaan. Ei oo. Damn! Taas se teet sun. Mä teen FS Wall laittu nausan nyt. Ajoilee. Tee kolmas vipi, koska tää vittu homma kuvaa ja pakottaa. Spidey.